Sillä kohtaa, kun luottotiedot menee, niin ei saa puhelinliittymää ihan tosta noin vaan. Saattaa jopa joutua turvautumaan prepaidiin. Ei saa vakuutusta autoon, ei minkäännäköisiä ylimääräisiä vakuutuksia. Kaikki menee tosi hankalaksi. Sä et saa vuokra-asuntoa ihan helposti. Toki tällaisiakin järjestelyjä kai on. Tässä kohtaa mulla kävi sekä ja mä sit loppujen lopuksi sellaisenkin sain. Mutta että niin kun koko elämä menee koko lailla pirun vaikeaksi. Että sit kun se niin kun loppu, eli oli niin kun ulosottoon niin kun se viimeinen puhelu, todettiin, että tää oli tässä, niin ei siinä suvivirsi soinut. Mutta tietynnäköinen helpottuminen, mikä oikeastaan vasta nyt sitten jälkikäteen on niinku hahmottunut, että tuossa meni kuitenkin aika monta vuotta, niin ehkä se pääkoppa tarvii vielä enempi aikaa siihen, että okei, nyt se on takana. Miltä se elämä sitten nyt velattomana näyttää? No itse asiassa tällä hetkellä mä en ole velaton. Mä ostin juuri hetki sitten perheeni kanssa talon. Sen pienen tölli ja sitä rempataan, että mä oon onnellisessa asemassa. Mulla on ihan normaali asuntolaina. Ei olla enää siis ylivelkaantuneita. Ei.